Nyt kikkailemme mopovikoja. Elikkä vitu öljyt vuotaa, jarrut puuttuu. Vaihteessa on vähän vikoja. Kooputkin on vitu irti. Penkki on vitu saatana tollasella narulla kiinni. Jollain mustasilakalla. Ketjut vittu on sellaiset vittu renkaaseen koko ajan hinkkaa. Akseli on paskana. Tää muuta. Havittu sellainen kerpiili. Ostakaa 2 tonnilla pois, niin heti saa. Hienot tarrat löytyy. Levetti. Et se muuta hienoa olekaan. Renkaat on ihan saatana, mutta kuvaatas meidän toista kerpiiliä. Täällä on sitten tämmönen 200-kuutioinen kunnon hihuli. Tämä ei oo mikään lelu. Toimii sähköllä. Kuten huomaatte. Perkele, se on sähköväline. Metrakitit löytyy. Laaturenkaat. Hui, levetti. Tuollainen. Hyvin toiminta. Tuo ei oo tuo tuki. Takajarru ei toimi. Etujarru toimii liiankin hyvin. Mitäs sitten? Vittu. Siellä on kaara. Vähän remontissa. Paikka on tällaista vittu. Mitäs mä oon? Toi musta ojaan kulma. Siinä on Opeli. Minun auto on tuolla metsässä. Se oli seinä.